Moi. Luin mediasta, että Venäjän johto harkitsee propagandaministeriön perustamista. Tietysti. Olihan Hitlerilläkin Goebbelsinsä. Mutta mihin Kreml tarvitsee mitään propagandaministeriötä, kun koko Venäjän tiedottaminen on yhtä propagandaa ja valehtelua? Samanaikaisesti Ukraina on pulassa ja on se aivan hirveetä, että ukrainalaiset joutuvat maksamaan verellään muun muassa USA:n sisäpolitiikan ongelmat. Ukraina tarvitsee välittömästi lisää apua ja tukea. Eli hallitus kokoontuu ensi viikon alussa päättämään uusista menosäästöistä, eli niin sanotuista menoleikkauksista, ja uusista verojen kiristämisistä. Miksi? Miksi päätetään vielä lisää inhottavia säästöjä, kun jo hallitusohjelmassa päätettiin, että noin 4 miljardia meinataan tehdä säästöjä? No siksi, että nyt talousennusteet on huonompia, eli se 4 miljardia säästöjä ja 2 miljardia talouskasvua ja työllisyyttä, jotka päätettiin hallitusohjelmassa, se ei riitä siihen, että saadaan Suomen julkinen velka taittumaan. Ei riitä. Niin me joudutaan tekemään lisää. Eli kun tosiasiat muuttuu, pitää tehdä uusia johtopäätöksiä. Myös se vaikuttaa, että nämä niin sanotut hyvinvointialueet on tehnyt paljon suurempaa alijäämää kuin mitä luultiin. Mutta miksi me yleensä joudutaan tekemään ikäviä säästöjä? No se näkyy tästä kuvasta. Eli 20 vuotta sitten kaikki Pohjoismaat, niin niiden velkataso, eli velan suhde bruttokansantuotteeseen oli täällä sanotaan 30-40% kieppeillä. Ja nyt 20 vuotta myöhemmin nämä muut on edelleen täällä. No missä on Suomi? Se on tuolla 70%. Me ei voida jatkaa tällaista vauhtia velkaantumista. Ei voida. Ja vaikka me tehdään kovasti töitä myös talouskasvun eteen, niin meidän on pakko puuttua myös menoihin ja veroihin. Ja jos me jatketaan tällaista vauhtia, nytkin tänä vuonna ehkä 13 miljardia lisää velkaa, niin rahan hintahan nousee ja korkomenot, jotka nyt on jo miljardeja, nousee. Eli me joudutaan semmoiseen kierteeseen, että joka vuosi maksetaan yhä enemmän korkoja. Siksi on pakko tehdä. No nyt sitten, mitä tullaan tekemään ja miksi? Mä kerron nyt, mitä tähän saakka on tehty, koska vielä ei ole julkista tietoa se ensi alkuviikon päätöksestä. Kuten sanoin, 4 miljardia pyritään tekemään säästöjä, on jo päätetty. Ja niitä arvostellaan. Ja se on ihan ymmärrettävää. Totta kai ne on inhottavia, puututaan ihmisten etuisuuksiin. Ja niitä tehdään kahdesta syystä, näitä sosiaaliturvan säästöjä. Yksi on se, että työnteko tulisi kannattavammaksi. Sen takia esimerkiksi työttömyysturvaa leikataan. Mutta toinen syy on se, että meidän on vaan alennettava julkisia menoja. Ja huhtikuun alusta tuli voimaan asumistuen säästö ja kerrottiin, että 0,5 miljoonaan suomalaiseen koskee nämä säästöt. No, homman nimi on juuri se, että jos ei säästöt koske isoa määrää ihmisiä, niin ei ole mitään mahdollisuutta saavuttaa niitä 1 miljardi euroa. Jos säästetään vaan puolittamalla kansanedustajien määrä tai jotain muuta, mitä kaikki kannattaa, niin ei siitä ole mitään. Se ei ole edes pisara meressä, vaan joudutaan tekemään semmoisia säästöjä, jotka koskee laajasti ihmisiä. Silloin tulee isoja summia yhteensä. Esimerkiksi asumistuki. Yli 2 miljardia joka vuosi maksetaan yhteensä asumistukea ihmisille. Mun mielestä asumistukea pitäisi maksaa vaan aidosti köyhille, sairaille, vanhuksille ja niin edelleen. Ja muiden ihmisten pitäisi sovittaa ne omat asumiskulunsa omien tulojensa mukaan. Pitää sitten asua vähän kauempana kalliimmista neliöistä, pitää asua vähän ahtaammin. Näin on vaan pakko toimia. Ja sitten köyhimmille annettaisiin vaan asumistukea. No sitten toinen juttu.
miksette te ota suurituloisilta enemmän? Ensimmäinen vastaus on se, että mitä heiltä ottaa? Mitä sosiaalisia tulonsiirtoja tai muita valtion rahoja maksetaan suurituloisille? No, lapsilisää kyllä. Mutta eipä juuri ole mistä ottaa, kun ei makseta. No sit sanotaan, no mutta miksi te ette ota veroja? Nyt kannattaa nähdä tämä ero. Jos me maksetaan tukea, se on muiden tekemän työn hedelmiä, joita maksetaan tukena ja pitääkin maksaa. Mutta kun me kiristetään veroja eli otetaan, niin sehän on sitä, että ihmisiltä otetaan heidän itsensä tekemän työn hedelmiä. Et sen takia ei voi täysin rinnastaa, että te otatte sosiaalista tulonsiirroista miljardin, miksi te ette ota työssäkäyviltä ihmisiltä miljardia. Eli siinä toisessa toisten työn hedelmiä annetaan, toisessa oman työn hedelmiä otetaan. Mutta kyllä me näitäkin joudutaan tekemään, mutta me yritetään välttää työnteon ja yrittämisen verojen kiristämistä, koska talouskasvu on niin tärkeää. Ja se on myrkkyä talouskasvulle, kun työnteon ja yrittämisen veroja kiristää. Mutta sitten on toinen juttu. Eli sanotaan, että miksi te sitten annoitte hyvätuloisille veronkevennyksiä? Ja siitä voi ihan oikeasti olla montaa mieltä, oliko viisasta semmoisen solidaarisuusveron alarajaa nostettiin. Näin tehtiin. Ja sen hintalappu oli 60 miljoonaa euroa. Eli valtion verotulot pieneni 60 miljoonaa euroa. Mutta tämä säästötarve oli 4 miljardia euroa. Puhutaan vuositasosta vuonna 2027. Tässä on säästöt ja myös kulujen kasvun pienentäminen. Siis myös säästetään pienentämällä kasvua, menojen kasvua. Niin miten tällä 60 miljardilla, miljoonalla, josta oppositio puhuu joka päivä täällä eduskunnassa, miten tällä olisi voitu korvata kaikki nämä säästöt? No ei tietystikään mitenkään. Et sehän on aivan järjetön ajatus, mutta mä halusin näyttää teille, että mitkä nämä mittasuhteet on. Ja sitten ihan lopuksi toinen asia. Te olette varmaan lukenut lehdistä, että nyt valmistellaan semmoista rajaturvallisuuslakia. Siinä ideahan on se, että kun meillä on vieressä naapuri, joka käy raakalaismaista sotaa Ukrainassa, joka mielestään käy sotaa koko länttä vastaan, niin meidän pitää vaan varautua siihen, että tämä Venäjä tekee kaiken maailman ilkeyksiä Suomea vastaan. Yksi ilkeys on puskea tänne niin sanottuja turvapaikanhakijoita. Siksi me on suljettu raja-asemat ja nyt on riski, että pusketaan maastorajan yli. Siis ei raja-asemalta, vaan sieltä pitkin rajaa. Siksi me tarvitaan tämä rajaturvallisuuslaki. Me otetaan se hyllylle. Me ei haluta käyttää sitä. Mutta jos joudutaan käyttämään, niin sitten se olisi olemassa. Mutta tavoitteena on ennaltaehkäisy. Siis koko homman tarkoitus on, että Venäjällä ja siellä lähtömaissa, Irakissa, Somaliassa, Jemenissä tulisi se tieto, että ei, suomalaiset ei ole kädettömiä. Suomalaisilla on keinot rajalla estää pääsy Suomeen ja Suomen kautta Eurooppaan. Se on sen rajalain, rajaturvallisuuslain tarkoitus. Ja tämä halusin myös teille kertoa, koska se tulee lähipäivinä ole paljon esillä. Okei, tämä oli mun asia teille. Tosi paljon kiitoksia, että suostuitte kuuntelemaan ja kaikille oikein hyvää kevään jatkoa. Kiitos. Moikka.